multa kyseltiin näistä mun RGB-ledeistä, niin tässä on nyt tämä paketti. Eli tää on Automobile Atmosphere Lamp Music Control. Tämmösiä mua tässä autossa on 2 kappaletta. Tuolla näkyy nuo värit. Mä voin näyttää vielä mitä tää paketti pitää sisällään. Ja tosiaan nää saa menee musiikin tahtiin tai sitten saa vaihtua väriin kaukosäätimellä. Se on tämmöiset valot tässä. Mulla on nää jalkatiloissa. Eli täällä ja sitten mulla on tuolla vahvistinteineissä mulla on sitten kanssa. Katsellaan noita nyt vähän tarkemmin. Katsotaan mitä tää paketti pitää sisällä. Elikkäs tää on tosiaan ihan uusi tämä. Mä ostin näitä 3 kappaletta ja mulla on 2 nyt vaan autossa. Näitä näin niin. Tuossa näkyy nuo värit. Ja tosiaan tämä on aivan uusi tämä pakkaus. 2 näitä on autossa, jotain 3:nenkin mä ajattelin laittaa, mutta en mä oo vielä saanut aikaiseksi. Tai kun en mä tiedä, että minne mä tän laittaisin. Se on se ongelma. Elikkäs tää nyt on, heti ekana on virtajohto, tupakan syyttimeen. Ja tässä on kytkinpääset saa pois ja päällä. Tuommoinen. Sitten täällä on tää kontrolleri. Tämmönen ihan peruskontrolleri. Sitten täällä on tämä säädin, kaukosäädin. Tämäkin on ihan perusmallia. Ja täällä on sitten nämä RGB-nauhat tämmöset. Nämä on tosiaan veden kestävät ja ne on tosiaan tämmösen putken sisällä, miten tää nyt voi sanoakaan. Ja täällä on teippi takana. Ja tässä on 1, 2, 3, 4, eli joka jalkatilaa. Eli nämä on niinku jalkatiloihin tarkoitettu. Nämä näin niin. Ja mullahan näitä on mulla on 2 tuolla. Oho, täällä vähän roikkuukin. Tosiaan tuolla on 2, niitä etujalkatilassa on 2 nauhaa tuolla. Ja tuolla on 2 nauhaa tuolla kuskin jalkatilassa. Eli 1 sarja, tuommoinen. Sitten mulla on täällä mulla on sitten tässä eessä mulla on 2 nauhaa. Ja sitten tuo takana on vielä 2 nauhaa. Eli tässä vahvistinteineissä on sitten toinen sarja. Eli tämmöiset ledit mulla tää nyt on. Näitä tosiaan multa kyseltiin. Että millaiset systeemit sulla täällä on, niin tämmöiset nämä on. Mutta joo, eipä tällä kertaa sitten muuta.